Näin tullaan Maariankatua pitkin ja tässä meillä on tämmöinen turkulainen pylväskäytävä vähän niin kuin Pohjois-Italian Boloniassa. No aika paljon tietysti nuorempi. Ja tässä on tämä muistomerkki, jonka melkein kaikki turkulaiset tietää. Tältä paikalta syttyi kaupungin paha tulipalo 1827 syyskuun 4. päivän iltana kello 21. Rouva Helman tuli ulos talostansa ja huomasi, että sauhua tuntuu nokkaan ja että katto on syttynyt palamaan ja sen alla olevat kuivat heinät, joita oli kerätty kuivan kesän jäljiltä juuri siihen tapaan, kun oli tapana kerätä kattojen alle näitä tärkeitä tavaroita talvea varten. No nyt yksi asia, minkä haluan tässä muistuttaa, on se, että Helmanin piialla ei ollut tämän tulipalon kanssa mitään tekemistä. Helmanin piika Raukka sai yli 100 vuotta kantaa tätä syytä urbaaneissa kaupunkilegendoissa todellisuudessa. Hän oli ihan vallan muualla. Kipinä tuli tästä naapuritontilta, jossa oli rikkinäinen savupiippu luultavasti ja lensi Helmanin katolle ja sytytti sen palamaan. Tästä on oikeuden päätös. Tiedättekö muuten, kuinka monta taloa paloi Turun suuressa tulipalossa? Helppo muistaa, jos muistatte, koska kieltolaki päättyi. Kieltolakihan päättyi 5.4.32 kello 10. Turun palossa paloi 2345 rakennusta. Muistisäädö sekki. Minkä takia sitä Helmanin piikaa niin paljon tässä asiassa kyörrettiin ja kerrottiin? No varmaan sen takia, että ihmisten mielestä täytyy olla jotain jännittävää ja dramaattista. Sen takia hän kerrotaan, että Turun linnassa mukaan olisi kuningas Eerikin kyynärpääjäljet siellä lautaikkunalla, vaikka ei taatusti ole Eerikin kyynärpääjälkiä siinä ikkunalla. Ei niitä semmoisella hinkkaamisella ole saatu ja sitä paitsi ne ikkunat on paljon nuoremmat. Mutta kun juttu on hyvä, niin sitä kerrotaan, vaikkei se olisi tottakaan.